Mä oon sitä vastaan, että mun ympäristö muuttuu. Mä en tykkää siitä yhtään. Mä en tulevaisuudessa halua, että kenenkään suomalaisen tarvitsisi herätä täällä mikään muslimi tai jonkun turbaanipään minareetti joikuu. Enpä tiedä, mutta tämmöistä on ja kaiken maailman muslimit täällä hilluu ja pyykkii tuolla huutaa. Kahtakahan minareetti on kohta tuossa ukko huutaa siellä tavallaan. Aamuisella viikkoa aloittaa, sitä on mukava kuulla.